oma työ on ihan konkreettisesti aina merkityksellistä, koska se joka kerta ihmetyttää, että miten nopeasti lapsi toipuu tämmöisestä isosta sydänleikkauksesta yleensä silloin, kun kaikki menee hyvin. On semmoisia ilonhetkiä ja sitten on semmoisia, että tuntuu aina välillä, että pystyykö auttamaan. Kun teholta lapset lähtee, niin me harvoin nähdään heitä enää sitten niin kuin livenä. Joskus isommat lapset tulee vaan eteen kanssa tuohon ovelle käymään ja se on hyvin liikuttavaa. Paras palaute on kuitenkin ehkä se, että kun näkee, että joku lapsi, jolla on ollut joku sairaus, mikä on hoidettu, niin voi elää sen jälkeen normaalia elämää, normaalia lapsuutta.